Eipä siinä, jatketaan. Sen perään yö aikana mietin tätä hommaa. Puoli senttiä viiva sentti syvemmälle laskin noita vanteita tuonne putkien väliin. Tää pyöriä putki nimittäin ei jää tähän digiputken päälle, kun tätä kasataan, vaan se menee tänne väliin. Niin välissä on sen verran rakua, että sehän pikkusen sinne uppuu. Seuraavaksi mä piirrotan tähän runkoon katkaisukoha ja suunnan, miten ne katkaistaan. Tähän on hyvä jättää vähän pitempi väli, että siihen voi tehdä ne pyöriät upotukset, mutta eihän se kovin paljon turhaa tilaa kannata jättää. Jos tuohon tekisi, niin riittää. Lokasuoja näyttää olevan vähän rytyisästi. Todellisuudessa mä nyt tämän vielä tarkista, mutta videointitarkoitukseen riittää tämmönen tarkkuus. Katkaisu ja työstäminen on tuossa sitten sen verran huteraa hommaa, että mä otan tuo digiputkesta siksi aikaa irti, että saan ne tehtyä siististi. No niin, se istuu siihen nyt jotenkuten, vaikkei tässä kuvassa oikein siltä näytäkään. Paina se on ilmaraon kiinni ja asettele se millilleen suoraan ennen kuin hitsaa. Ennen hitsaamista pitää tämä takapääkin valmistella. Katkaisen tuosta tuo kaulaputke. Siihen jää semmoisen sentin nysä, ei ole niin nuukaa miten sen katkaisee. Se tulee menemään tuonne runkoputken sisään. Tuosta mä saan nyt oikea astekulma sitten siihen astinlaua alaputke katkaisuun. Olisikohan se suunnilleen siinä. Tämähän on tietenkin tapauskohtainen, riippuu haarukasta ja rengaskoosta ja kaikesta mahdollisesta. Tämä näyttäisi olevan 60 astetta. Tällä putken katkaisullahan sitten nyt määritellään astislauan pituus ja mä käytän samaa 46 senttiä, kun mulla on tuossa edellisessä kickbikeissa. Siihen menee isokin jalaka ja ei ole jalanvaihot ahtaita ja mäkiä rullatessa on tilaa molemmille jaloille sillä kulmittain ja peräkkäin. Suunnilleen siitä. Siinä nyt varmaan muutama kahtoja ihmettelee ja kahtelee omia jalakoja, että koska tuohon lyhyempikin riittänytkö 46 senttiä. Se on vaan näissä isorenkaisissa kickpaikeissa, niin sieltähän lähtee lokasuoja täältä haarukasta eteenpäin. Se ei voi lähteä ylöspäin, kun on rengas eessä. Se lyhentää se 5 senttiä tuota hyötypittuutta, missä ei jalakaan pysty pitämään. Että jos on 46 senttiä, niin siihen jää semmonen 40 sentin tila astiin laualle. Hitsaan tuon keulapää ensin kiinni ja hiissaan ja asettele sitten tämä takahaarukan putken tuonne sisälle ja hitsaa senkin ympäri. Kannattaa tosiaan kaasupullo aukasta ennen kuin hitsailee ja ensimmäisen nöylin jälkeen hyvin tarkka, että se on tismalleen suorassa tuohon etuhaarukkaan nähden. Se häiritsee koko lopun ikkeä, jos näin ei oo. Tarkistuksia ei voi tehdä liikaa. On pieniä hommia tässä vaiheessa. Sitten vaan asetellaan tuo
takahaarukka aikolle. Löysään tätä jikiä, että sen saa tuonne. Kato, että vanne pysyy yhtä syvällä kuin keula saakin. Noin. Ja sitten se vaan hitsataan sinne kiinni. Tämähän ei kovin pahasti voi pieleen enää mennä, kun vaan vanne on suora, saa haarukassa ja siinä ei ole välyksiä ja se on suora. Ja runkoputki asettuu nätisti tuonne neliöputkien väliin. Kannattaahan nämä nyt kaikki tietenkin tässä vaiheessa tarkistaa. Ja sinnehän olisi tuonnekin voinut tietenkin lommahuspellin laittaa sisälle, vaan mä uskoisin, että se kestää, kun siinä on tavallaan niin kuin kaksi putkia sisäkkäin. Edellisellä kickpaikissa mulla oli vielä neljä putkista tähän tehty vahavike. Pitää tuossa, kun pääsee rullailemaan, niin hakahtuu, että kuinka paljon se tuosta notkuu. Nyt se onkin sen verran kasassa sitten, että sen voi jikistä irrottaa. Pitäisi pysyä tasaisen saumat sen verran kiinni. Ootas miltä se näy. Taakse kuminvahavunen neliöputki. Näin. Ei saa tussukumi. Tuosta voisi jo maavaran mittailla. Noin. Seuraavaksi sitten käsen tuon putken tuosta poikki ja tuluppaa sen pää ja hitsaan kaikki saumat umpeen ja pistän taakse kumiin paikolle, niin tällähän pääsisi jo koepotkuttelle. Siinä se nyt olisi. Vähän ilmaa rattaaseen ja kokeilemaan. Usein tosiaan noissa ohjaustankoja ja saumoiden viimeistely saa paljon videoita vaan on, niin en siihen aikaa sen enempää tuhulla. Taakse kanssa. Tällä nyt matkaa juovo sinne. Oikein jalaka tuossa pyörien putken päällä pysy. Jospa ne kestäis meikäläisen. Ennen kuin lähden rullailemaan, niin mä kokeilen tuo, että paljonko tuo runko joustaa ja mistä se joustaa. Video on ihan hyvä siihen käyttö. Tätä ylhäältä päin, kun ei oikein näe, niin mä voin itsekin kamerakuvasta kahtua. Renkaat tuossa nyt varmaan sen puoli senttiä joustaava. Tämmönen työvaatteet päällä ja taskut täynnä tavaraa, niin 100-kiloinen ukko, niin kyllä tällä nyt ainakin tohtii vähän kokeilla rullailla. Katoin tuosta videosta itse vielä, että mistä tämä joustaa. Voi jäykistää vielä tässä vaiheessa, jos alkaa pahalta näyttämään. Luulisin, että se heikoin paikka on tämä takahaarukan liitos. Senpä näyttää seuraavassa videossa. Joo, varsin hyvältä se tähän asti vaikuttaa. Seuraava video. Nyt tulee varmaan menemään vähän enempi aika. Värkätään siinä tuo jonkunnäköinen äpöstys tuolle takalokasuojalle ja astinlaualle ja
sitten vielä viimeistely ja maalaus. Eiköhän se sitten ole valmis tuo hökötys. Morjes!